Esitän ja kuvaan nyt Krautavia parhaat donaajat täällä ever. Mä näytän teille, miten ne ovat donanneet. Puhutaan nää ylös. Nää, jotka mä pullaan, ne ovat parhaita. Niin tähän näin. No, yksi jäi tonne. No muut jää sinne. Missä se on? Tämä Januar. Se on donannut minulle tämän ja muuta. Oota, mut lakas. Voi lagi, mä inhoan. Mikä tää on? Ei kiinnosta. Kato, mä painan tätä, ei tee mitään. Kato, nyt painan. No niin, mä toivon, että te tilaatte mun kanavaa. My channel. Run Splice. Enjoyed. Make up.